Kiitos kutsusta ensinnäkin. Toimin tosiaan opetus- ja kulttuuriministeriössä siellä korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osastolla tässä osaamisella soteen hankkeessa. Ja meillä on tässä hankkeessa muitakin vastuuvirkamiehiä, mutta olen tässä tällaisen koordinaattorin roolissa ja varmaan sitä voi sitten sydämeksikin sanoa. Kerron kohtuullisen yleisellä tasolla sitä, mitä hankkeessa on tähän mennessä tehty ja sen jälkeen meillä on toivottavasti aikaa vielä muutamalle kysymykselle ja keskustelulle. Kiitos vielä kutsusta tähän tilaisuuteen. Täällä oli todella mielenkiintoisia ja inspiroivia esityksiä tässä aamupäivässä. No tästä osaamisella sote-hankkeen taustasta sen verran, että niin kuin me kaikki varmasti ymmärretään, että kun tehdään joku suuri uudistus, niin siihen liittyy uusia osaamistarpeita. Ja sote- ja maakuntauudistus on erittäin mittava uudistus, joten ihan ilmiselvästikin siihen niitä uusia osaamistarpeita liittyy. Ja niitä liittyy toisaalta niihin palveluihin, niiden ikään kuin sisällölliseen kehittämiseen, mutta myös näihin toimintatapoihin ja myös siihen, että tässähän muodostuu ihan uudenlainen organisaatio ja organisoitumistapa. Tarvetta on tällaiselle valtakunnalliselle kokonaisnäkemykselle ja tästä syystä tämä osaamisella soten hanke opetus- ja kulttuuriministeriössä viime vuoden kesällä sitten asetettiin. Haluttiin, että me voitaisiin yhdessä katsoa sitä, mitä maakunnassa, valtakunnassa on tehty eri alueilla ja saattaa yhteen sitä keskustelua näistä osaamistarpeista. Että lähtökohtahan on tietysti nyt korkeakoulutuksen osalta se, että korkeakoulut itse määrittävät ne tutkintojohtavan koulutuksen niin kuin perusteet ja ne sisällöt ja ammatillisessa koulutuksessa taas opetushallitus päättää niistä tutkintojen perusteista. Ja tietenkään tämä autonomian yli ei ole mitenkään tässä hankkeessa tarkoitus mennä, vaan meillä oli tilausta sille, että me luotaisiin yhteistä foorumia sille keskustelulle. Ja jo ennen kuin tämä hanke alkoi, niin OKM ja STM, jotka ovat niin kuin yhteistyössä tätä hanketta tehneet, niin tunnistettiin, että niitä haasteita on tämä järjestämis- ja tuottamisvastuut, jotka siis tässä sote-mallissa tulee eriytymään, ja palveluohjaus ja kustannusvaikuttavuuteen liittyvät osaamistarpeet. Meillä on tässä hankkeessa ohjausryhmä, jossa on pääasiassa nyt koulutuksen järjestäjien ja korkeakoulujen edustajia ja sitten ministeriöiden edustajia, ja tämä lisäksi on virkamiesryhmä, minkä tässä jo mainitsinkin. Meillä on Juha Luomala STM:stä tässä virkamiesryhmässä, joka sitten on täällä iltapäivällä ja myös osallistumassa. Ja Marikko Vallimies-Pätomekin myös STM:stä ja täältä meiltä OKM:stä on Anne Mortenson täältä. Ja sitten Riina Vuorento, joka meillä edustaa siis tutkimuksen näkökulmia samalta osastolta kuin minä. Ja tämän hankkeen tueksi on lisäksi käynnistetty tällainen selvitys- ja tutkimushanke. Meillähän on olemassa tämmöinen valtioneuvoston yhteisten tietotarpeiden rahoittamiseksi tällainen instrumentti, puhutaan VNTS-rahoituksesta, ja tällä rahoituksella on käynnistetty tällainen tutkimus- ja selvityshanke nimeltä Optimoitu sote-ammattilaisten koulutus, ja myös tämä hanke on saamassa hyvin pian nyt sitten loppuraporttinsa valmiiksi tämän kuun loppuun mennessä. Tässä päävastuullisena toteuttajana on Itä-Suomen yliopisto, siellä dosentti Mari Kangasniemi. Ja tämä VNTS-hanke tietysti tukee tätä osaamisella soteen hanketta ja varmasti ihan itsenäisenäkin tutkimushankkeena tuottaa mielenkiintoisia tuloksia. Se on jaotettu tällaisiin osahankkeisiin, joissa toisaalta kartoitetaan näiden sote-ammattilaisten ammattihenkilöiden nykyistä sote-osaamista ja sen puutteita. Ja pyritään myös vastaamaan siihen tarkemmin, että mitä nämä sote-uudistuksen edellyttämät uudet osaamistarpeet ja miten niihin voisi vastata. Ja kartoittaa myös tätä koulutuksen nykytilaa ja tulevaisuutta. No, miten hanke on sitten toiminut? Voi sanoa, että emme ole niin intensiivisesti ja laajasti varmastikaan työskennelleet kuin esimerkiksi tämä opettajan koulutusfoorumi ja tämä perusopetuksen uudistaminen, mutta paljon mekin olemme organisoineet toimintaa. Ihan keskeinen oli lokakuussa hyvin laaja avoin seminaari osaamisen kehittämisen teemoista. Tänne osallistui sekä korkeakouluista että ammatillisen koulutuksen edustajilta että ammattijärjestöistä ja ihan sieltä sote-alan
ammattilaisista ihmisiä pohtimaan näitä osaamisen kehittämisen tarpeita. Lisäksi me kokosimme tälle hankkeelle asiantuntijaverkoston, jossa on sitten laajemmin näitä työelämän asiantuntijoita, maakuntien edustajia, korkeakoulujen edustajia, ammatillisen koulutuksen edustajia ja työelämän edustajia sekä työnantaja- että työntekijäpuolelta. Ja yhteistyössä, kun näitä osaamistarpeita on tunnustettu ja tunnistettu, niin näistä on käyty keskustelua ja hiottu niitä ajatuksia eteenpäin kahdessa työseminaarissa tuossa vuodenvaihteessa. Ja erikseen on sitten virkamiesryhmä niin kuin tehnyt yhteistyötä tämän LAPE-hankkeen kanssa, että on saatu niin kuin keskeellisellä tavalla havainnoitua se, että missä määrin meillä on yhteisiä intressejä ja yhteisiä näkemyksiä tässä hankkeessa. Mutta ihan kauhean syvälle tässä meidän hankkeessa ei ole voitu mennä ikään kuin minkään sellaisen niin kuin yksittäisen erityisalan osaamisen kehittämisen kysymyksiin. Ja se, mitä nyt tässä esitän, on siis se, mitä tähän mennessä on selvitetty. Eli tässä vaiheessa on kyse siis vielä niin kuin luonnostelutason esityksistä, joita ei ole vielä hyväksytty tässä hankkeen ohjausryhmässä, mutta laajasti ja avoimesti voidaan niistä varmasti jo nyt keskustella. Eli luonnosvaiheen esityksistä nyt on vielä kyse. No, voitte ymmärtää sen, että meidän tällaisen periaatteessa fokus tällaisella hankkeellahan voi olla aivan valtavan laaja, jos nyt ajatellaan koko sote-uudistusta ja mitä kaikkea se muuttaa. Ja jos ajatellaan, että sote-uudistushan niin kuin koskettaa aivan valtavaa määrä sosiaali- ja terveyshuollon niin kuin ammattihenkilöitä ja niitä henkilöitä, jotka näitä sote-palveluja jossain niin kuin muun koulutuksen pohjalta on siellä mukana tuottamassa. Eli yksi keskeinen kysymys on se, että miten tämä meidän tarkastelu oikein niin kuin rajataan. Ja me pyrittiin niin kuin rajaamaan ja pohtimaan sitä meidän näkökulmaa siitä, että miten niin kuin osaamisen kehittämistä voidaan tukea tämän sote-uudistuksen tavoitteita. Että mikä on sellaista, millä voidaan sitten kaventaa ihmisten hyvinvointi- ja terveyseroja, parantaa näiden palveluiden asiakaslähtöisyyttä ja integraatiota sekä sen perus- että erikoistason integraatiota, sosiaali- ja terveyspalveluiden integraatiota. Parantaa asiakaslähtöisyyttä ja saatavuutta, mutta myös hillitä näitä kustannuksia. Niin kuin jo aikaisemmin totesin, niin paitsi kyseessä on sisältöjen kehittäminen, myös se, että tämä organisoitumisen niin kuin rakenneuudistus tuottaa myös uusia osaamistarpeita. Tarvitaan siis tämmöistä palvelujärjestelmäosaamista, pitää osata pystyä rakentamaan palvelupolkuja, ja tehdä tätä integraatiota kaikilla tasoilla. Ja samaan aikaan digitalisaatio ja teknologia ja robotisaatio laajemminkin muuttaa myös sote-palvelujen tuottamista, niin kuin se tietysti muuttaa ihan kaikkea meidän julkisen sektorinkin toimintaa. No, tällä tutkintoa täydentävällä koulutuksella voidaan tukea osaamisen kehittämistä tässä muutosvaiheessa, ja sellaista tiettyä siltaa meidän pitäisi pystyä tässä tukemaan. Mutta yhtä aikaahan kyse on oikeastaan sellaista osaamisesta, joka sitten aikaan myötä täytyy tulla osaksi myös sitä tutkintojohtavaa koulutusta, joten kysymys on se, että miten voitaisiin rakentaa synergiaa tällaisen niin kuin täydentävän osaamisen tarjonnassa niin, että se ikään kuin täydennyskoulutus ja tutkintokoulutus voisi myös yhdessä kehittyä ja sitä voisi tarjota kustannustehokkaalla tavalla on varmaan yksi sellainen kysymys ja yrittänyt olla meidän sellainen toiminnan lähtökohta näiden esitysten luonnostelussa. Ja lihavoin tähän esitykseen nyt tämän sanan uudet, sen olisi voinut myös laittaa lainausmerkkeihin, koska osittainhan kyse ei ole mistään niin kuin uusista osaamistavoitteista. Jos me nyt ajatellaan vaikka niin kuin asiakaskeskeisyyttä tai sen, että kaiken sote-alan ammattilaisten toiminnan ja sen koulutuksen täytyy perustua tutkimukseen ja näyttöön, niin eihän se ole mikään uusi asia. Mutta kuten tässä niin kuin aamupäivän esityksestä kävi hyvin ilmi, niin se, että meillä on yhteinen ymmärrys siitä, että asiakaskeskeisyys on niin kuin tärkeää, ei tarkoita sitä, että se asiakaskeskeisyys olisi jotenkin toimintamallina tullut niin kuin valmiiksi. Ja varmaan niin kuin tässä sote-uudistuksessakin on tarpeen ikään kuin korostaa
sellaisen peruskompetenssien niin kuin tärkeyttä ja nostaa ne uudestaan framille, että onko meillä nyt varmasti sitten olisiko meillä kuitenkin vielä kehitettävää esimerkiksi siinä asiakaslähtöisessä toiminnassa. Mutta sitten toisaalta osahan on sitten myös niin kuin ihan täyden uudenlaisesta osaamisesta, koska esimerkiksi tämä perusmalli siitä, että palvelujen tuottaminen ja järjestäminen erotetaan toisistaan ja tulee uudet hallinnolliset rakenteet, niin sehän on sitten ihan täysin uutta sote-palvelujen tuottamiselle ja erityisesti niiden johtamiselle. Tässä kuvassa esitetään vielä näitä tunnistettuja haasteita. Niin kuin jo totesin, tämä järjestäminen ja siihen liittyen tietysti tämän uuden niin kuin järjestelmän tuntemus ja uuden lainsäädännön ymmärrys. Tässä on varmaan tällaisia niin kuin valtakunnallisia osaamistarpeita, pitää ymmärtää valtakunnan tasolla, mitä se valinnanvapaus tarkoittaa ja eri toimijoiden vastuu, mutta myös maakunnallista osaamistarvetta siitä, että miten juuri siinä maakunnassa on se palveluketju ajateltu toimivan. Toimintakulttuurin muutos on yhteistä sekä tälle sote-uudistukselle että LAPE-ohjaamalle, että asiakaskeskeisyyden lisäksi esimerkiksi palvelujen muotoilu tietysti sen asiakaskeskeisyyden niin kuin mahdollistajana myös. Palveluohjaus ja asiakkaan osallisuuden tukeminen vaikuttaa siltä, että tässä palvelujen ohjauksessa, palveluohjauksessa meillä on niin kuin kaksi tasoa. Meillä on sellainen niin kuin asiakkaiden ohjaamisosaaminen, että ne etenkin tässä alkuvaiheessa, että ne tietävät, mistä millaisiakin palveluja voidaan niin kuin hakea enemmän palveluohjaus tällaisena ikään kuin neuvonnan tasolla. Ja sitten me varmaan tarvitaan sellaista syvällisempää palveluohjausta henkilöille, jotka tarvitsevat näiden palvelujen yhteensovittamista, erityisesti kun kyse on paljon erilaisia palveluja käyttävistä. Kustannusvaikuttavuusosaaminen ja ei mikään ikään kuin taloustietoisuus sinänsä, vaan sen kustannusten niin kuin ymmärtäminen suhteessa siihen toiminnan vaikuttavuuteen ja näyttöön perustuvuuteen ja tähän pohdintaan yhdistettynä se eettinen osaaminen. Näissä meidän asiantuntijakuulemisissa ja ehkä erityisesti nuoremmilta on tullut esiin myös tämän kestävän kehityksen periaatteet kaikessa sote-alan toiminnassa. Ja niin kuin jo mainitsin, tämä tietoon perustuva toiminta pitäisi olla itsestään selvää niin kuin kaikilla tasoilla, tietysti ihan sieltä johdosta ihan sinne asiakasrajapintaan saakka. Yhdyspinnat mainitsinkin jo, ja yhdyspinnoista tietysti tämä perus- ja erikois, sitten sosiaali- ja terveyspalveluiden yhdyspinnat, ja erityisesti kun on kyseessä sitten osittain niin kuin eri organisaatiot, jotka tuottaa terveyspalveluja ja sitten sosiaalipalveluja, niin tämä yhdyspinta on, ja nämä prosessit on tästäkin syystä entistä tärkeämpiä. Ja tietysti niin kuin LAPE-hankkeelle keskeistä on tämä maakunnan ja kunnan yhdyspinnan tuntemus. Digitaalisuus ja tiedon hallinta ja sen tiedon hyödyntäminen ja digitaalisuus myös näiden asiakkaiden palveluiden kehittämisessä on myös tällaisia keskeisiä uusia osaamistarpeita. Kuten jo aikaisemmin sanoin, meillä on pitänyt pyrkiä rajaamaan tätä meidän käsittelytapaamme. Sen takia me ei olla voitu mennä niin kuin pitkälle minkään ikään kuin erityisalojen kysymyksiin. Meiltä on esimerkiksi nostettu keskustelusta esiin, että vaikkapa päihde- ja mielenterveystyö, sen osaaminen olisi erityisen tärkeää tai käyttäytymis- lääketieteellisen osaaminen tuominen lisäksi sote-palveluita ja lukuisia tämmöisiä yksityiskohtaisia tarpeita on myös esitetty, mutta meidän on täytynyt nyt rajata tämä meidän tarkastelu tässä osaamisella soteen hankkeessa nyt ihan keskeisesti tähän itse sote-uudistukseen liittyviin uusiin osaamistarpeisiin. On ajateltu, että tämä johto ja keskijohto olisi näitä tärkeitä kohderyhmiä, koska ne on näitä muutoksen johtajia ja muutoksen tekijöitä, ja sen takia näitä on korostettunut tässä luonnosvaiheen esityksissä. Erityisesti tämä keskijohto ja lähijohto, sen moniammatillisen ja ammattien välisen yhteistyön johtajina, ja johto sitten ylätasolla, jos ajatellaan maakuntaa ja sitä järjestämisosaamista tai tuottamisosaamista. Sitten on ajateltu näin, että
on tällaisia niin kuin tehtäväkuvia, joiden laajentaminen ja vahvistaminen olisi tärkeää tälle sote-uudistukselle. Ja näitä tehtäväkuvia olisi tämmöinen palveluohjaajien tehtäväkuvien vahvistaminen, ja tässä nyt puhutaan sellaisesta palveluohjaajasta, joka tekee tätä vaativaa palvelujen yhteensovittamista, kun maakuntiin tulee vastuu asiakassuunnitelmista henkilöille, jotka tarvitsevat tätä paljon, paljon palveluja ja niiden yhteensovittamista. Ja lisäksi myös sairaanhoitajia ja terveydenhoitajia, fysioterapeutteja ja suuhygienistien niin kuin tehtävänkuvissa olisi niin kuin laajentamisen ja kehittämisen paikkaa, ja sitä voidaan hyvin täydentää ja tukea sitten täydennyskoulutuksella ja tällä korkeakoulujen uudella erikoistumiskoulutuksella. Mutta lisäksi pitäisi jollain tavalla pyrkiä kuitenkin tuottamaan niitä perustietoja ja taitoja tästä uudesta sote-mallista ja uudesta toimintakulttuurista jollain lailla lähes koko sote-henkilöstölle tai varmaankin niin kuin erityisesti näissä peruspalveluissa toimiville ja niille, jotka toimii tässä rajapinnassa, asiakasrajapinnassa. Olemme piirtäneet tällaista kuvaa tästä meidän esityksestä, ja tässä pyramidin ylhäällä on siis tämä johto ja johdolle suunnattu koulutus. Siellä on eroteltuina kohderyhminä tämä maakuntien järjestämisosaaminen ja sitten sote-palvelujen tuottamisosaaminen. Ja tässä keskellä on ehdotuksina nämä ammattiroolien vahvistamiset, eli palveluohjaajien tehtävänkuvan tukeminen ja nämä muut laajennetut tehtäväkuvat. Tässä vaiheessa on varmaan hyvä tuoda esiin se, että mehän emme nyt tässä esitä mitään niin kuin uusia tutkintojohtavan koulutuksia eikä uusia niin kuin säänneltyjä ammattihenkilöitä, vaan meidän ehdotukset perustuvat siihen, että kaikilla on se vahva ammattiosaaminen siitä omasta jo olemassa olevasta korkeakoulututkinnosta tai ammatillisesta tutkinnosta, ja sen päälle tulee sitten erikoistumiskoulutusta tai täydennyskoulutusta, jolla voidaan yhtenäistää ja kehittää näitä käytäntöjä. Ja koko henkilöstölle yritetään myös, tai on ajateltu myös, että myös koko henkilöstön niin kuin osaamista pitäisi pyrkiä täydentämään niin, että ne osaamiset, jotka tässä kuvakalvossa näkyivät, niin sitten tulisivat paremmin haltuun. Mutta miten tämä voi olla mahdollista, niin kyllähän se edellyttää sitä, että meillä on osaamisen kehittämisen rakenteet työelämässä, ja osaamista johdetaan tavoitteellisesti siellä työpaikoilla ja tehdään yhteistyötä koulutuksen tarjoajien kanssa, josta nyt tässä esimerkiksi on korkeakoulut ja ammatillisen koulutuksen järjestäjät. Meillä on ikään kuin valmis ekosysteemi siellä meidän koulutusjärjestelmässä. Meillä ei tarvitse luoda mitään systeemejä tähän niin kuin uudelleen, kun me voidaan vain ottaa se käyttöön, kun maakunnissa ja siellä työnantajilla olisi systemaattiset osaamisen johtamisen ja osaamisen kehittämisen käytännöt. Ja työnantajan rooli ja vastuu, se on erittäin keskeinen, koska työnantaja vastaa viime kädessä tämän täydennyskoulutuksen järjestämisestä. Mutta näitä koulutusmallista vielä ihan lyhyesti, mitä tässä oltiin ajateltu, oli se, että osittain osa näistä niin kuin laajemmista osaamistarpeista voisi olla sellaisia, joihin voisi vastata korkeakoulujen erikoistumiskoulutuksella, eli kyseessä on tällainen uusi koulutusmalli, joka tarkoittaa tällaista niin kuin tutkinnon jälkeen suoritettavaa tutkintoon perustuvaa koulutusta. Ja esimerkiksi tämä palveluohjaajien osaaminen voisi olla sellaista ja osa näistä laajennetuista tehtäväkuvista. Ja osa näistä laajennetuista tehtäväkuvista on sellaisia, johon sitten sopii tällainen lyhyempi täydennyskoulutus tai STM-hallinnoalalla on erikseen säädetty esimerkiksi sairaanhoitajan rajatun lääkkeen määräämisen koulutuksesta, niin ajateltiin, että se voisi olla sellainen asia tai yksi sellainen ikään kuin valmis koulutusmalli, jolla näitä tehtäväkuvia voisi laajentaa. Ja tietysti sitten täydennyskoulutus korkeakoulujen tarjoamana täydennyskoulutuksena, maakuntien ja työnantajien tarjoamana täydennyskoulutuksena ja ammatillisen koulutuksen järjestäjien tarjoamana täydennyskoulutuksena. Ja näiden työnantajien ja korkeakoulujen ja koulutuksen järjestäjien toimien yhteensovittaminen. Tästä on myös keskusteltu, että miten digitalisaatiota hyödyntää ja voitaisiin tuottaa näitä sisältöjä tehokkaammin, että kun olisi kuitenkin hyödyllistä hyvin laaja kohde
joukko tavoittaa, niin miten tällaista digitaalista koulutusta voitaisiin tarjota. Mutta kuitenkin sillä lailla sellaisilla menetelmillä, että se myös muuttaa asenteita. Tämä on niin kuin erittäin, erittäin haasteellinen ja tärkeä kysymys. Miten voitaisiin päästä sellaiseen, että digitaalisella tuotannolla materiaali voisi olla sellaista, että sitä voi hyödyntää työpaikalla siten, että päästään niin kuin sellaiseen toiminnalliseen koulutukseen, joka näitä asenteita sitten voi muuttaa. Meillä alkaa nyt vähän tässä aika loppumaan, mutta toisaalta esityksenikin alkaa tässä olla loppuvaiheessa. Meillä on varmaan muutamille kommenteille vielä ja kysymykselle sitten tilaisuus. Kiitos oikein paljon. Tässä vaiheessa ollaan nyt osaamisella soten hankkeessa. Joo, kiitoksia Sanna Hirsivaara. Ja jos tässä vaiheessa tulee kommentteja, mietteitä, ajatuksia, kysymyksiä Sannalle, niin olkaa hyvät. Voisi ehkä yhden kommentin tähän mainita näistä opettajien ja eri ammattilaisten osaamisen kehittymissuunnitelmista, että opettajakoulutusfoorumihan on linjannut näissä yhdessä kuudesta linjauksestaan, jos on tästä jatkoma-ajatuksesta kyse, että samana päivänä kun ammattilainen tulee sinne koulun arkeen tai työpaikan arkeen, niin hänen jo tämä täydennyskoulutus ja induktio, perehdyttämisvaiheen koulutus alkaa, että mitkä on ne teemat, että tämmöinen systemaattisuus, tähän liittyy tietenkin johtaminen hyvin vahvasti, että miten sitä osaamista johdetaan sillä työpaikalla ja mahdollistetaan eri ammattilaisten osaamisen kehittäminen, mutta tämmöinen suunnitelmallisuus ja systemaattisuus on tärkeä. Tässä olisi vielä muuta, ole hyvä. Täältä tulee mikrofoni. Mä olen Katriina Kankkunen Kuopion kaupungista ja tuossa tuo digitaalisuus kohtaan ja siinä kun toivoit asenteen muutostakin sillä, niin siinä nyt jos mikä, niin että digitaalisuudella voitaisiin päästä vuorovaikutteisuuteen, niin se voisi olla ihan tärkeä tavoite siihen, mistä täällä on jo paljon puhuttu ja se on mahdollista. Hyvä, kiitos. Meillä on erilaisia verkkokoulutuksen ja osaamisen malleja kehitetty, että niitä on jo olemassa ja se on teknisesti mahdollista. Samoin tämmöiset mikroopiskelukokonaisuudet, mutta siinä tarvitaan tietenkin se systemaattinen malli, että mitä hyödynnetään. Että Lappeenrannassahan teillä on muun muassa ollut näitä. Muita, oliko siellä oli vielä toinen kysymys siellä takana? Ole hyvä. Joo, aamupäivää. Marja Tikkunen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta. Erittäin tärkeää tämä osaamisen päivittäminen ja uudistaminen osana tätä lapsi- ja perhepalvelujen uudistamista. Olin itse aiemmin tässä KASTE-hankkeissa mukana ja siinä erityisesti kehitimme tämmöistä perhekeskustoimintamallia, joka nytkin tässä on erittäin vahvasti ja itse asiassa vielä paljon vahvemmin mukana tässä ohjelmassa. Ja täällä meillä oli tässä KASTE-ohjelman, varsinkin tämän kakkosohjelman aikana, niin kuin koolla tämmöinen ammattikorkeakoulujen opettajien, sosiaali- ja terveysalan opettajien verkosto, jotka itse ikään kuin esittivät tämmöistä erikoistumiskoulutusta juurikin ennakoiden ikään kuin tätä tämmöistä integratiivista työmallia, vaikka vielä silloin ei tästä sote-uudistuksesta ollut tietoa. Ja näiden ammattilaisten näkökulma oli siihen, että olisi erittäin tärkeää, että näissä täydennys- ja erikoistumiskoulutukset suunniteltaisiin ja niiden sisällöt muokattaisiin niin, että ne nimenomaan palvelisi sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia. Että niissä olisi tämä integratiivinen näkökulma, yhdistävä osaaminen, yhteisen osaamisen vahvistaminen ja syventäminen. Ja nyt jotenkin tässä ikään kuin kiinnittää huomiota, että nyt tässä uudessa esityksessä nämä laajennetut tehtäväkuvat ja ikään kuin siihen liittyvä erikoistumiskoulutus näyttää kohdistuvan vain terveysalan ammattinimikkeisiin. Niin tämä olisi ihan kiinnostavaa, että voisiko tätä vähän avata, että millä tavalla tämä sosiaalialan henkilöstön osaamista vahvistetaan tässä tulevassa sote-uudistuksesta lasten ja lapsi- ja perhepalveluiden osalta. Kiitos. Mä voisin näiltä osin Juha Luomalla, kollega STM:ssä, joka tuntee erittäin hyvin tämän sosiaalipuolen kysymykset, niin jos Juha voisi saman tien kommentoida tähän, jos vaan puheenjohtajalle sopii.
Joo, tähän ehkä voisi kommentoida sillä tavalla, että nuo laajennetut tehtävänkuvat on semmoisia konkreettisia tällä hetkellä olemassa olevia tarpeita. Meillä on tässä vähän liikkeelle lähtö oli hyvin nopea tuossa syksyllä ja tavoite on saada semmoisia nopeita täydennyskoulutuskokonaisuuksia. Ja nämä on nyt tunnistettu sellaisiksi, jotka niin kuin terveydenhuollon, erityisesti terveydenhuollon näkökulmasta on semmoisia, mitä me tarvitaan tässä uuteen sote-järjestelmään siirryttäessä. Ja niistä pystytään täydennyskoulutukset rakentamaan varmaan aika nopeasti. No sitten tässä on toinen. Meillä on sosiaalihuollon osalta erittäin isoja osaamishaasteita uuteen soteen siirryttäessä muun muassa tämän liikkuvan sosiaalihuollon palvelujärjestämisessä maakunnallisessa liikelaitoksessa ja sitten myös ehkä tuolla sote-keskuksen osalta sen miettimisessä, että mitä siellä se palvelu ja ohjaus on ja sen rakentamisessa. Mutta me ei ehkä olla niissä niin kuin semmoisessa vaiheessa vielä, että me pystyttäisiin lähteä niistä tekemään nyt tämmöisiä nopeasti tämmöisiä täydennyskoulutuksia, kun meidän pitää oikeastaan niin kuin luoda ja niin kuin tuottaa ne asiat ensin, että mitä se tekeminen on ja miten se rakentuu. Että tämä on oikeastaan nyt se, minkä takia tässä ollaan niin kuin näissä koulutuksissa vaan. Mutta sitten mä ajattelisin niin, että se palveluohjaajakoulutus, se on toki niin kuin, se on niin kuin tämmöinen sote-integroitu näkökulma, mutta siellä ehkä korostuu sitten kuitenkin se sosiaalihuollon ammattilaisten rooli siinä, että esimerkiksi sosiaalihuoltolaki antaa hyvin vahvat eväät ja edellytykset toimia tämmöisessä palveluohjaajan roolissa, mutta siihen ei ole osattu tarttua ja sitä ei ole osattu hyödyntää tässä meidän palvelukokonaisuudessa. Että se on semmoinen esimerkiksi sosiaalihuollon asiantuntijoille semmoinen vahvistava koulutus siinä, että uskalletaan ja pystytään lähteä sitä roolia toteuttamaan, mutta että yhtä lailla myös terveydenhuollot. Tämä on tämmöinen niin kuin mielestä sote-integraation näkökulmasta tätä asiaa katsova koulutus. Benchmarkaus esimerkki, jos me katsomme hollantilaisittain tätä Suomen tilannetta, jossa on tarvetta soveltaa tutkimustietoa käytäntöön koulutukseen ja luoda yhteistyösuhteita yhteisen tiedon osalta eri ammattialoille, niin Hollannissa on kansallinen strategia, joka on omaksettu kaikkein korkeimmalla tasolla tutkimusorganisaatiota, ja se on yhteiskunnallisesti relevantin tutkimuksen tekeminen. Ja sen pohjana on se, että joka ikisessä tutkimusprojektissa, joka ei ole perustutkimusta, on alusta lähtien mukana niitä toimijoita näitä eri alueilta. On opettajakoulutuksia tai opettajien puolelta, on sivistoimen, on sosiaali- ja terveyspuolen. Ja kun on yhteinen hanke ja sitä yhteisesti suunnitellaan ja yhteisesti toteutetaan, niin sitä kautta tämä tieto siirtyy eteenpäin. Tämä ei tietenkään auta huomisen asiaa, mutta ylihuomisen osalta sillä on paljon merkitystä. Juuri näin. Kiitoksia Lea Pulkkinen ja täydytty opettajakoulutusfoorumissa toteuttaa, mutta sitten oli vielä siellä takana. Ole hyvä. Joo, Lindbergin Päivi THL:stä. Mä vaan tähän yhteyteen haluaisin pitää vielä pienen tämmöisen niin kuin markkinapuheenvuoron, että ne sisällöt, mitä tuossa äskenkin nostit esille, niin osaan niistähän meillä on tehty tässä LAPE-hankkeessa tämä verkkokoulutus, että sitä kannattaa myös hyödyntää. Ja me ruvetaan nyt sitä pilotoimaan 3 alueella ja Varsinais-Suomessa sitä pilotoidaan nyt opetustoimen puolella myöskin sitä verkkokoulutusta. Sitten saadaan siitä kokemuksia. Siitä kannattaa meille laittaa palautetta koko ajan, että saadaan niitä sisältöjä muokattua sellaisiksi, että ne palvelisi kaikkia. Tästä on esitetty tuolla meidän THL:n pöydällä, että voi vielä sieltä katsoa. Vielä siellä viimeinen. Kaisu Toivonen, ole hyvä. Espoon kaupunki. Kaisu Toivonen Espoosta. Yksi hanke, joka tuki tuota digitaalisuus- ja tiedonhallinta, oli Morpheus-hanke, jossa oli mukana Aalto-yliopisto, Laurea ja kaupunkeina muun muassa Espoota ja Porvoota. Ja se oli palveluohjaajalle erittäin hyvä tämmöinen digitaalinen alusta, jossa niin sanottu VIP-asiakas saattoi seurata kommentteja, mitä hänelle kommentoi eri taholta tulevat palvelun tuottajat. Ja palvelun ohjaaja sai, jos asiakas halusi, niin myös pääsyn eri tasoille tähän digitaaliseen ympäristöön. Ja sitä kautta hän pystyi niin kuin hallinnoimaan itse omia terveystietojaan, omia palvelujaan yhdessä palvelun
ohjaajan kanssa. Se alusta ei saanut rahoitusta ja se idea on niin kuin jäädytetty tällä hetkellä. Näin mä ymmärrän, että siitä ei ole vety eteenpäin, mutta että kannattaisi katsoa näitä. Morpheus-hanke. Hyvä, lämpimät kiitokset aktiivista keskustelusta. Lämpimät kiitokset alustajille, Tapiolle, Jarille ja Päiville ja Sannalle. Ja keskustelu jatkuu verkossa ja verkkosivuilta okm.fi kautta opettajankoulutusfoorumi. Ja sitten osaamisella soteen löytyy lisämateriaalia. Kiitos paljon. Ja nyt ansaitulle lounaalle.